Jutta, ehkä sun pitäisi oikeasti päättää, että mitä sä haluat. Ettet vaan loukkaa ketään. Patruunan valmistaja maksaa Severille 100 000 euroa. Moi! Rappotu nyt! Eronnut nainen on joidenkin mielestä helppo saalis. Jos olisit hengenvaarassa, niin sä et heiluisi täällä vaan olisit sairaalavuoteella. Oot sä kateellinen mulle? Sulle tulee nimittäin seuraa tänne. Kiduttaja. Nautin avioliitosta vielä kun voit.